Joten tässä, hyvät ihmiset, ihana, upea, elegantti Aira Samulin. Tervetuloa! Kiitos. Kiitos. Tänne oli ihana tulla kauniseen aurinkoon ja ihanien ihmisten pariin ja kaikkea sellaista. Mä aion räpätä teille. Te tiedätte kaikki Jukka Virtasen, eikö vaan? Sanottaja, hän on tehnyt mun elämästä sanat tähän räppiin. Ja se kertoo siitä, kun idästä tuli vaara ja uhka ja sieltä viime tingassa päästiin pakoon. Niin tämä kertoo siitä. Tässä ei ole musiikkiakaan takana, koska mä päätin sen vasta äsken, että mä esitin. No niin. No nuorena tyttönä Karjalassa opin minä tanssin ja laulun. Salaa kävin aitassa laatimassa mun unelmien aikataulun. Oli siinä koulu ja laulu ja tanssi ja harmaan kirjava kissa. Oli siinä pitkä ja komea Anssi alakoulun pulpetissa. Jou! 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 Piilotin unelmien aikataulun aitan katon päreiden alle. Tiesin, että Karjalasta tanssin ja laulun vien joskus maailmalle. Mutta kuoli multa tanssi ja kuoli multa laulu, ei haaveni toteutunutkaan. Särkyi unelmien aikataulu, kun sota tuli Hyrsylän mutkaan. Särkyi unelmien aikataulu, kun sota tuli Hyrsylän mutkaan. Ja alkoi se kuoleman tanssi. Isä ammuttiin ja komea Anssi kaatui taistellen. Veneen alta piilosta näin minä sen, minun kotini poltettiin. Tuli tarttui unelmiin, roihusi laulut, unelmien aikataulut. Sain elämän aloittaa ilman yhtään unelmaa, ilman yhtään unelmaa. Ilman yhtään unelmaa. Ilman yhtään unelmaa! Sisulla! Jääkää ihmeessä lavalle meidän kanssa, jos voitte. Mahtavaa. Anteeksi ruma kielenkäyttöni, pardon my French, mutta Aira motherfucking Samulin!